Moikka ja tervetuloa mun kanavalle. Mä oon Sällä ja mä ajattelin tällä kertaa kuvata teille tämmösen My Story. My Story, en mä Snapchatissa. Storytime, kiitos. Ja mä ajattelin kertoa siitä, että miksi musta tuli äiti, miten musta tuntui ja niin edespäin. Mä oon tavannut miehen silloin, kun mä oon ollut 19. Ja itse asiassa tähän päivän mennessäkään me ei olla ikinä puhuttu, että missä me mennään. Mä oon aika varma, että tää on ehkä jo aika vakavaa, mutta kun se vaan tapahtui. Me tavattiin, se jäi asumaan mulla, mietittiin uusi kämppä, muutettiin yhdessä. 2-3 kuukautta meidän tapaamisen jälkeen mä aloin odottamaan. Me oltiin viettämässä mun 20V-synttäreitä Italiassa miehen kanssa kahdestaan. Ja mä siellä ihmettelin, että mulla on tosi semmonen etoava olo. Ja että kahvi ei maistu. Ja mä oon sellainen kahvikissa, että se on jo itsessään tosi outoa. No, mä olin silleen, että ei hitto, että pakko ostaa raskaustesti. Kävin siellä ostaa ja ostin Clear Blue, mutta siis kunnon pönttö, mutta en todellakaan tiennyt miten tehdään raskaustesti. Joten siis ostin sen ja mä tein sen oikeesti aivan päin honkia. Oikeesti niin päin honkia kuin voi vaan honkia tehdä. Ja siis kun siinä ei ollut ohjeita, ei tietenkään suomeksi, mutta ainakaan mä en löytänyt myöskään englanniksi. Ja mä sit olin tehnyt just niinku ilmeisesti sen mukaan, miten se oli kielletty tekemästä. Ja siis mä en niinku edes oikeesti tajuu, mutta mä olin todella onnellinen, että mä en olekaan raskaana. Ja koska mä olin aina kuvitellut, että mä teen lapsia aikaisella 25-vuotiaana ja se on ihan aikaisintaan. Ja just se, koska me oltiin oltu Ossinkaan niin vähän aikaa hädituskin, niin kun tunnettiin toinen toistamme, niin mä silleen, että viettiin se loma siellä ja mulla oli kyllä koko ajan tosi kurja olo. Ja sitten me tultiin kotiin ja mulla ei taaskaan maistunut kahvi, tai siis ei vieläkään maistunut se kahvi. Ja mä olisin, että oikeesti kun tää on niin outoa, että mä en keksi enää mitään muuta syytä, että en mä enää voi olla vaan kipeäkään. Ja mä olisin, että nyt mä teen sen niinku uudelleen. Kävin ostaa sen testin, luin niitä ohjeet silleen. Nyt mä vaan pistin sormet ristiin. Mulla on hyvä kaveri meillä jännittämässä mun vessassa. Ja sit kun siihen tuli ne 2 maagista viivaa, niin tiedätkö, mä vaan itkin ja nauroin samaan aikaan. Ihan hysteerinen molempia. Eli siis se oli saman tien mulle tosi onnellinen juttu myös, mutta oli se myös niinku tosi pelottava ja se oli kunnon tunteiden myllykää. Ja sitten mä soitin äidille ja se oli heti ihan innoissaan. Ja no iskälle mä uskaltanut soittaa, että mä ehkä saatoin usuttaa äidin tekemään sen vähän myöhemmin. Mä olin ajatellut, että ennen kuin mä teen lapsia, mä haluan nähdä ja kokea tosi paljon. Mä haluan opiskella, ehkä se opiskellakaan, koska enemmänkin mä haluan nähdä maailmaa, mä haluan reissata ja tehdä kaikkia typeriä juttuja. Ja niin kuin mä tiedän, että mä voin reissata vielä, kun mä oon vaikka 40 ja lapset on isoja, mutta ei se ole enää sama juttu. Mä en voi vaikka reisipäivää olla silleen, että kun mä oon nuori. Siis pitää olla jo tietty, tai siis silleen, että sun täytyy olla jo vähän niinku, aikuinen. Mä olisin just halunnut kiertää maailmaa ja muuttaa ehkä hetkeksi jopa ulkomaille ja kaikkea sellaista. Just että ehkä etsii itseäni ja kuka mä oon ja mitä mä haluan olla ja mitä mä haluan elämältäni ylipäätään. Mun isä sanoo hyvin, että mä oon aina ollut sellainen, että mä menen perse edellä puuhun. Ja sen mä tein tässäkin asiassa. Ja se, että äidiksi tuleminen oli mulle, no totta kai kaikille se maailman isoin asia. Mutta se on kasvattanut mua todella paljon, muuttanut mua todella paljon. Ja mä oon oppinut itsestäni todella paljon. Mä en usko, että mikään maailmalla seilailu tai niinku siis olisin se ollut ihanaa, se olisi ollut hienoa ja mä salaa ehkä vähän haaveilen sit aina, että pääsis niinku
toteuttaa itseään maailmalle, mutta mä en usko, että mikään tai en olisi voinut opettaa ja niin kuin kasvattaa mua samalla lailla, mitä niin kuin lapsen saaminen ja opettaa joka päivä. Et mä en ole valmis nyt ja mä en tule ikinä olemaankaan, mutta mä tykkään ihan hulluna enemmän tästä mun persoonasta nyt kuin mitä se oli vaikka ennen lapsia. Musta on tullut itselleni paljon armollisempi. Mä en ole enää niin hirveän mustavalkoinen. Mä edelleen sanon, että mä oon edelleen sama ihminen. Mun mielestä viikonloppu osoitti sen, että mä saan todellakin olla vieläkin 15-vuotias teini. Ja mulla on oikeesti puoli jalkaa mustelmilla ja skraiduilla. Mä kävin nakuuimassa ja eksyin pimeän metikkään. Odotusaika oli ihan crazy. Samalla kun se vatsa kasvoi, koko ajan koetuttiin oppia tunteet toisemme ja sopeutua siihen tilanteeseen. Kaikki oli vaan niin crazyä. Siis just, että meillä on tulossa vauva, me ollaan vasta tavattu. Millaista vauvankaan tulee olemaan, miten se arki tulee muuttumaan. Entä jos niin pysytäänkö me yhdessä, mikä meitä pitää yhdessä. Ja entä jos tuossa niin osoittautuukin joku mielipuolinen sarja. Lähde tänne! Lähde tänne! Tänne! Mä sanoin sulle sit tiikeristä. Ei oo sun. Ei oo sun. Nyt nää tistiin. Ei. Mut kysytään usein, että oliko vahinkoa ja näin ja... No ei, me ollaan kaksi aikuista ihmistä, että kyllä nyt niinku riskit tiedetään. Ja toisekseen se, että siinä vaiheessa kun siihen tikkuun pistää ne 2 viivaa, niin sulla on 3 vaihtoehtoa. Sä voit pitää sen, sä voit abortoida sen tai sä voit antaa sen adoptioon. Se, että siinä vaiheessa niin kun sä päätät, että sä pidät sen, niin mikä määrittelee sen, että se oli vahinko, vaan se, että miten se tuli. Tai niin kuin miten se sai alkuun. Se oli yllätys. Ja sitähän sanotaan, että taas mä siteeraan jotain, mitä mä en muista ketä mä siteeraan, mutta sitähän sanotaan, että elämän parhaat asiat tulee yllätyksinä. Mä oon oikeastaan tosi yllättynyt jo, tai siis mä itse olin tosi kamala. Mä olin ihan kamala ensimmäisen raskausajan, koska se vaan oli niin kuin todella pelottavaa aikaa. Mutta jo se, että se suhde kantaisi mun raskausajan, niin mä tiesin oikeastaan sen jälkeen, että kyllä tää varmasti tulee pitämään. Siis tää on nyt ihan perveristä, koska toi kamera koko ajan vaan niinku pimenee. Mä en tiedä mihin sitä sattuu, miksi se on nyt tommonen. Mä koitan nyt tiivistää tänne ennen se pätkäs taas. Mut siis joo, nyt lyhyesti virsi kaunis. Mulla oli tosi paljon paineita juurikin senkin takia, että mä oon ennen ollut tunnettu tosi semmosena, bilettävänä. Mä pelkäsin tosi paljon just sitä, että mikä muiden mielipide ja asenne mua kohtaan tulee olemaan sen jälkeen, kun ne näkee mut mahan pystyssä. Ja kuinka ne tulee tuomitsemaan ja arvioimaan mua ja kyseenalaistamaan sen mun äitiyden ennen kuin mä edes pääsen itse aloittaa sitä äitiyttä. Oikeastaan sit kun se raskaus eteni, niin myös mun raskaudesta tuli varmempi olla, enkä mä enää sillä lailla miettinyt, että mitäköhän nyt kaikki sanoo. Sellainen oikeastaan oli mun tarina äidiksi tulosta. Peukuttakaa ihmeessä, jos te tykkäsitte. Ja kommentoikaa hei alle, jos te haluatte jatkossakin kuulla tämän tyylisiä tarinoita. Tai niinku ihan mitä tahansa äitiydestä, vanhemmuudesta, mistä tahansa. Varmaan se oikeastaan muuta kuin ensi videolla. Moikka!